Hei! Moro, moro, moro! Hei, hei! Hei, moro, moro, moro! Täällä on Jarppi. Jarppi on mun kaveri. Joo, tossa on Jarno. Jarno on mun kaveri. Ja arvokkaan mitä? Täällä autossa on vielä yksi kaveri lisää. Täällä on HP. Moi, HP. Moi! Nimittäin meillä on ideana, että me mennään kuvaan teille nyt yksi video. Ja mennään mettään. Mut mettä on tässä vieressä. Niin, sen takia me ajattiin autolla tää. Noin 87 metriä. Noin. Se on jo syy liikkua autolla. No se on. Faktahan on se, että esimerkiksi meidän kohdalla meillähän on ollut hieno etuoikeus jakaa tää niin kun meidän yhteinen elämä. Me ollaan tunnettu yli 25 vuotta, päästy kokemaan ja näkemään erinäköisiä juttuja, mutta se mikä harvemmin, niin kun, mitä harvemmin tulee sanottua, on se pieni sana kiitos. Kiitos. Niin se, että sitä niin kuin monesti rupeaa pitämään esimerkiksi ystäviä itsestäänselvyytenä. Koska ne on aina siinä. Tapahtuu mitä tapahtuu, niin silti ne niin kuin kaverit ja ystävät ei sua hylkää. Ja silti se tuntuu jotenkin ylivoimaiselta sanoa se, niin kuin se kiitos. Ja itse asiassa me haluttais nyt myös jakaa tätä niin kuin kiittämisen mahtavaa ilosanomaa. Tosiaan, eli meillä on iso kunnia nyt kiittää tai auttaa sua kiittämään jotain sun läheistäsi. Koska me ollaan yhdessä Kalevalakorun kanssa liikenteessä. Jarppikin sanoi, me unohdetaan kiittää meidän läheisiä. Unohdetaan puhua meidän tunteista ja siitä, kuinka tärkeitä meille tärkeät ihmiset on meille. Ja nyt me haluttais auttaa sua siinä, että sä voit kiittää jotain sun läheistäsi. Ja mikä on vielä makeinta on se, että itse asiassa me tullaan sinne mukaan. Kiitos siitä, että te olette meidän Instagramiin jo tuonut esille niitä ihmisiä, ketä te haluatte kiittää ton videon yhteydessä. Se on makea huomata. Mut tosiaan, menkää tsekkaa Kalevalakorun joulu ja siellä löytyy ohjeet, miten tähän pääsee mukaan. Ja tosi mielellään lähettäis teidän kanssa kiittää. Kiitetään kaikkia! Mm. Ja tosiaan, me pistetään pyörimään tähän makea video, joka me kuvattiin tuossa 2 viikkoa sitten, kun Jukka oli kanssa täällä pyörähtämässä. Eikö se ollutkin makeeta, kun tultiin tänne mettään? Oli! Hieno kokemus. Kiitos teille kaikille jo etukäteen. HP, mä haluan kiittää sun etukäteen, että sä otat vaatteet pois ja menet kierimään tonne lumeen. Aivan ihanaa. Ole hyvä. Mut sitä ei voi näyttää tällä videolla. Ja tähän voisi sanoa, että ei kestä kiittää. Kiitos. Kiitos. Kiitos on pieni sana. Näin pieni. Niin pieni, että se jää usein helposti sanomatta. Meillä jokaisella on joku läheinen, jolle kiitos kuuluisi. Mutta ei kiitosta aina saa. Dudesonit ja Kalevalakoru haluaisi tänä jouluna auttaa sua ilahduttamaan sulle läheistä ihmistä. Anna meidän auttaa sua. Että sä voit antaa lahjan sille, joka sen ansaitsee. Kerro meille, ketä sä haluaisit kiittää ja yllätetään se tärkeä ihminen yhdessä. Kiitos Jukka siitä, että oot niin kuin veli mulla. Kiitos HP, että sä oot ollut aina kuuntelemassa, kun mulla on ollut jotain mielen päällä. Kiitos tästä lämmöstä.